mutta minne on kurma herkut tohon ja jumppaa jumppana toimii kultakatrana tumma pahto, pahtoaste 3. Joo, oo. Taas tuli käytyä kaupalla pyörällä ja 3 kassin kaa tultiin takaisin. Ja... Joo, oo. Kiitos vaan uusille tilaajille, että sinne tullut vissiin 6-7 uutta tilaajaa. Niin... Niin. Kyllä ottaa päähän, kun et tuota autoa. No, se kaveri soittelee, pitää kohta mennä soittaa. Sitten katsotaan Prisman kassit nopea. Ja. Kutumassa täys maitoa, Arla kevyt maitoa, sitten 3 kappaletta Rainbow rahkaa, sitten Aktivia mansikka jogurttia, sitten HK kanavihlokkia, kotimaista kirloin keittoa, sitten Rainbow tonnikala 3 leipä tohon, sitten puikulla leipää, extra edam juustoa, sitten Snellmanin kinkkuleikkelettä, pari säkkiä uutta pottua, Snellmanin Edwardia, kotimaista kanan sisäfilesysteemiä. Sitten Rainbow perässä salaattia, lohimurin pihviä, välimeren yrtit, salaattisoossi, pari janojuomaa, saunaa ja tämmöisellä kassilla mennään tää viikko ja tää sakki oli 49 €. Ja. Katsotaan herkkupuoli nopea vielä ja mustikkajuuri pitkoos, teokalyptus menthol namuja, Rainbow pehmeät aprikoosit, nipponin purkkaa, sitten yksi pingviini mansikka jäätelö. Joo. Meille tuli tehtyä noita rästiä ja näitä videoita. Ja. Sitten katsotaan vielä loput ja siinä on Rainbow jätekassiin, niin 25 kappaletta ja sitten löytyy tommonen halpis tytö, niin. Joo, eikä siinä muuta kuin oikein hyvää viikkoa kaikille ja täällä nämä tuuletukset törisee ja joo. Okei, hyvää viikkoa ja tsemmoraa.